No niin, morjesta vaan kaikille. Se on Mikki. Ja Eetu. Ja me pelataan Slenderia, eli Eetu ohjaa ja... Ei kun mä en ohjaa, vaan mä käytän hiirtä. Eihän vaan hiiri on yleensä tällä puolella. Niin, mutta mä tuun sinne puolelle. En mä ohjaa. No ohjaa sen vaan. Eetu ohjaa ja mä Eetu kävelee ja mä heilutan päätä. Ja kerään lappuja. No niin, mihin mennään? Mennään, jos täällä on se edelleenkin se yksi paikka. Joo. Se on tuolla päin. Se on siellä oikealla päin. Ei kun Tuolla. Näkyykö se siellä? Ei se tosiaan huono ohjaan tätä. Niin joo. Anna mä tuun siihen hiiren. Joo, me vaihdetaan. Joo, me vaihdetaan. Teknisiä. Ei se mikään tekninen ongelma silloin on. Oi vittu. No niin. Siellä on. Siellä. Joo, se on täällä jossain. Iso pötkö. Hei, mene nyt sinne vittu. No mä menen koko ajan. Me voitetaan tää ekalla. No niin, siitä tuli yksi. Ja. Oi vittu toi ääni. No ei se ole pelottavaa edes. Noniin. Kato, onko täällä jossain. Hei! Näkyykö? Ei kun se on vaan aita. Käänny. Jos se Slender alkaa. Hei! Siellä on kivi! Siellä on kivi! Siellä on kivi! Me käytiin tuo viime kerralla siellä, mutta... Oli anne. Nyt mä juoksen. On tuolla lappu. Ei kun niin onkin jo. Mut en mä tiedä. Oi vittu. Käänny. On. Perkele ääniä pienen muun. En pistää. Noniin. Noniin. Päätyy. Tuolla on vasta. Tuonne. Mitäs siellä? Siellä on ne öljytynnyrit. Oi vittu. Ja siellä on se yksi. No ei ole pelottavaa. Juokse. Ei. Tää on vielä läski. Mäkkäri. Oikein Pärisee. Meillä on Jonne meillä on Niin, mutta tuolla Slenderillä pärisee. Ei mene nyt sinne päin. En tiedä missä loppuu. Hei! Siellä on talo myös. Mutta se, tässäkin on mun mielestä Voiko lappu. se talossa olla Slender? No, en mä tiedä. Mutta tässä on ainakin lappu jossain. Onko? Etin nyt. Siellä! Siellä se välkkyy! Ota se siitä. Ja nyt mennään taloon. Oi No sä uskalla, Eetu. Tää menee johonkin paikkaan. Siis Hei siellä on. ei ole. Oi vittu. Et sitten juokse. Katsin älä. Me hiljaa. Vain saat Puoli vain. Ei ollut mitään. Jos sä oot ihan siinä vieressä, niin tulee se suoraan sen aamusiin. Tulee. Joo. Voi vittu. No kato hiljaa. Se on paska. Kato, onko se lappu? Se on kakkaa. Mennäänkö pois tätä talosta? Joo. Täällä on jakelu. Juoksen vittu. Noniin, me vasemmalle.